Muistatte vaan, kumpi esittää hyvää ja kumpi pahaa poliisia, niin saadaan juttu kulkemaan. Vielä kun sivulauseessa vilautatte jonkinlaista huostaanottokorttia. Ja muistutatte, että tietenkin yhteistyö ehkä lieventäisi oikeuden päätöksiä. En kommentoi, on automaatilla ja itse istun aurinkolasit päässä aurinkorantamaisessa maisemassa. Ja turvaeläin muistuttaa My Little Ponya. Eikä sillä, että jonkun pikku nilkin kohtalo niin hirveesti kiinnostas. Mut kun koko ajan puhutaan rikoksesta ilman uhria, ei taida nyt kuitenkaan onnistua, et raahataan kotoa tänne ja aatellaan, et heitetään pari epämääräistä uhkausta. We'll be right back.